No mut tervehdys ja oikein mukavaa alkanutta vuotta 2025 kaikille. Tässä nyt tämä uusi vuosi tulee pitämään varmasti paljon rakennushommia täällä Kalliomäessä. Tuossa muun muassa nyt oliko joulukuun alku, aika joulukuun alkua, kun tuli nyt vihdoin sitten nuot luvat tuohon uuden porstuan piirustuksille, että sitä päästään sitten tänä vuonna rakentamaan, kunhan vaan sitten tuosta nyt talvi taittuu ja toivotaan, että on sitä varallisuuttakin sitten vielä siinä kohtaa, kun pitäisi alkaa tapahtumaan, mutta ainakin on luvat ja nämä hommat kunnossa. Ja tämähän nyt sitten tämä rakentamislaki muuttui muutenkin. Nämä uudet muutokset tuli voimaan, eli pihaan voi tuon saunarakennuksen pystyttää sitten tietyt vaatimukset täyttäen ilman mitään, niin päästään sitä hirsisaunaa sitten pystyttämään jossakin kohtaa tätä vuotta. Ja sitten tätä vanhan osan yläpohjaa pitäisi lisäeristellä, eli tuossa tehdään varmasti tämän talven aikana tuonne toisen päädyn yläpohjaan ainakin tyhjennys ja sitten koolaus ja vähän ekovillaa, että paksunnetaan se tommoseen noin 400 milliin se eristevahvuus, niin pitäisi alkaa pärjäilemään vähän paremmin. Kyllä täällä nytkin siis on taas ollut vähän kireempiä pakkasia heti vuoden alusta, niin jos illalla nukkumaan mennessä on tommonen 21-22 astetta, niin aamulla on sitten se semmoinen 20 tai 18 ja se on enemmän kuin riittävästi ainakin meikäläisille, ettei siinä niin kuin mitään ongelmaa, mutta varmasti sitten tulevaisuudessa saadaan vieläkin paremmin pidettyä lämmöt täällä. Mutta joo, meikäläinen vetäisee tästä nyt nämä aamupalat naamaan, niin sitten voidaan vähän alkaa katselemaan, että mikä täällä nyt sitten on tämä yleinen meininki. No niin, me ollaan nyt täällä Kalliomäen vanhan rivin ullakolla. Tästä varmasti nyt käy hyvin ilmi tämä tilan mataluus. Eli tänne ei juuri nyt mitään lämmitettyä tai asuttua tilaa pysty rakentamaan. Harjakorkeus on sen verran matala. Ne 50-60-luvun laajennuspiirustukset, mitä tähän oli aikanaan tehty ja suunniteltu, niin olisi ollut semmoista, tuo harjakorkeuskin olisi noussut jonkun toista metriä muistaakseni. Eli silloin tänne olisi tullut ihan kaksi huonetta, joissa on tuommoinen 2,1 metriä huonekorkeus ja uunit ja kaikki. Mutta tämä on nyt sitten tämä ihan alkuperäinen rivi, mikä tähän silloin tehtiin 30-luvulla, niin matala on ja saa ihan tyysti unohtaa kyllä sen, että tänne tekisi mitään lämmön eristettyjä huoneita, koska nykyajan vaatimukset on semmoista vaikka sen tekisi Finfoameilla ja FF-levyillä, niin se kasvaa niin paljon se eristevahvuus siinä, kun tarvitsisi olla sitten vielä vesikaton välissäkin tuuletusrakoon, niin ei tänne tarvitse yhtään niin haaveilla siitä, että olisi minkäännäköistä lämmitettyä tilaa, että jos tänne tekisi, niin se olisi enemmänkin semmoinen putki sitten, missä voisi ehkä kontata parhaimmillaan tai ajella jollain polkuautolla. Mutta ei tässä nyt olekaan mitään semmoisia haaveita, että tänne tekisi huoneita, mutta lämmön eristystä ainakin nyt pitäisi saada. No niin, täällä on sitten nämä alkuperäiset yläpohjapalkistot. Täällä on yksi ja täällä toinen, jos nyt videolla näkyy. Niin näiden varaan tai tähän päälle olisi täytyisi tehdä se uusi ristikoolaus. Tämä vanha kutteri tuonne väliin. Ja sitten tää oli nyt 6 tuuman lankkua tämä, muistaakseni mikä tässä on. Ja uusissa piirustuksissa oli tommonen 400 milliä se yläpohjan kokonaisvahvuus, niin tähän voisi sitten tehdä toisen kutoslankun ja sitten vielä siihen ristiin vaikka 100 lankku toisinpäin, niin saa sitten semmoisen about 400 milliä sen eristevahvuuden kokonaispaksuudeksi. Ja sehän siis käytännössä tarkoittaa sitä, että tämä eristevahvuushan kasvaa jonkun tuon verran
niin se alkaa sitten olemaan jo lähellä tuota ikkunakorkeuttakin, että ei tää niin kuin, kaikkein järkevin on tosiaan vaan tämä yläpohjan lisäeristys ja sitten antaa tämän olla ihan tämmöisenään, että jossakin kohtaa tietysti rakennusta olisi kaikkein helpoin niin laajentaa sit porstualliseksi sillä, että toista päätyä vaan jatkaa jonkun pari metriä, että harjakorkeus sama ja muuten niin tämä rakennuksen rakenne ja estetiikka säilyy, mutta hiukan pidempi vaan sitten se vanha rivi ja senkin voisi ihan sitten pitkästä tavarasta tehdä, ettei tarvitse alkaa turhaa hirrestä veisteleen sitten, jos semmoista laajennusta joskus miettii. Niin pystyisi paljon edullisemmin ja nopeammin sen rakentamaan, mutta ei ole tämän hetken juttuja todellakaan, että lähinnä sitten jossain kohtaa, jos kaikki muu on valmista ja on varaa ja haluaa laajentaa, niin sitten niin kuin enemmänkin vaakasuunnassa kuin pystysuunnassa lähtee sitten näitä asuinneliöitä kasvattamaan. Täällähän nyt edelleen tämä sama tilanne pitkälti, mitä oli silloin viime kevättalvella, vai koska mahdettiin kuvailla täällä tämä video tästä aarteistosta tai esineistöstä, mitä täältä löytyy. Näitä tämmöisiä jätesäkkejä täältä on muutamia tyhjentänyt pois tai heittänyt ikkunasta, mutta siinä on oma työmaansa siinäkin, kun ne täältä saa pihalle, niin se on vähän kesken, tarvitsisi nuo loputkin säkit vielä hävittää. Sitten tarvitsisi alkaa perkaamaan tätä tavaraa, mitä täällä on, että paljon on just semmoista, mitä ei maalta missään tapauksessa laittaa pois, mutta kun varastotilaakaan ei toisaalta ole, niin tarvii koittaa sitten varastoida esim. Tätäkin tavaraa nyt tuonne toiseen päätyyn siksi aikaa, kun tänne tekee sen lämmöneristyksen. Ja tosiaan sitä puutavaraa täällä on ihan reippaasti ja paljon on semmoista ihan niin kuin käyttökelpoistakin vielä, niin ei niitä aleta niin kuin pois heittämään ihan vaan sen takia, että saa tämän tyhjäksi. Että voi tuon eristyksen tehdä, että tarvii sitten järjestelmällisesti hoitaa tämä homma, että pystyy hyödyntämään kaiken tämän käyttökelpoisen materiaalin. Ja tuollahan on yläorsillakin komeata puutavaraa. Tuossa on tuo yksi komea koivulankku, niin kuin näkyy. Sillä voisi keksiä vaikka mitä käyttöä. Sitten on jotakin vanhoja ponttilautuja ja paneelia, varmaankin noita kattopaneeleita, ylijäämiä, mitä täällä on sitten jäänyt remontista tai rakentamisesta aikanaan. Ja sekalaista puutavaraa. Tuolla itse asiassa on tuo, näettekö tuossa, tuo on tommonen leipälauta, mikä sen oikea nimitys onkaan, niin monennäköistä värkkiä ja ihan, että jotakin käyttöä keksii ihan varmasti jonain päivänä, että voi käyttää nikkarointiin tai sitten johonkin rakentamiseen ja näin, niin ei niitä parane. Joku saattaisi pistää polttopuuksi kaikki heti, mutta en kyllä uskalla lähteä siihen. Ja ihan niin kuin monen muunkin vanhan rakennuksen ulkoikkunassa, niin tässäkin on tämän karmin keskipuu irrotettavissa. Että tuosta kun vaan pokat avaa, niin tuon saa tuosta uutettua välistä, kun sitä vähän koputtelee. Ja sitten mahtuu tavara liikkumaan, että tämän kautta tänne vintille on varmasti kaikki tavara aikanaan nostettukin sitten. Täällä oli muun muassa sellainen raudoitusverkkorulla. Ihmettelin, että mistä se tänne on tullut, mutta tästähän se totta kai oli sitten nostettu aikanaan. Ja tuosta on niitä roskasäkkiäkin sitten laskenut alas, mutta se on melko hidasta hommaa. Siinä tarvitsisi olla joku kaveri tuolla alhaalla aina irrottamassa köyttää. Että on miettinyt, että joku taljasysteemi tai semmoinen vanhoissakin rakennuksissa näkee semmoinen rahtivinssi on talojen päädyissä ja ylhäällä luukku, niin se on vastaavasti tosi näppärä, kun tekisi tuohon, mutta ei sille sitten niin myöhemmin varmasti käyttöä tule juurikaan olemaan, mutta ainakin tässä tyhjennysoperaatiossa olisi ihan hyödyllinen, että nuo roskasäkit liikkuisi sitten vähän näppärämmin. Mutta tosiaan tosta saadaan kyllä nyt tyhjennettyä sitten roinaa pois. Sitten täällä tämän tupakeittiön puolella oli tämmöistä ihan sahanpurua eristeenä paljon. Niin sitten tuli oikeastaan täältä jo osittain säkitettyä. Tuollakin näkyy niitä säkkejä ja sitten tuolla toisella puolella nähtiin niitä roskasäkkejä. Niin tää on semmoista, että tää on tosi huonoa niin lämmön eristettä. Sen pitäisi olla paljon semmoista karkeampaa kutterin lastua, mikä sitten sitoo sitä ilmaa sisäänsä paremmin.
tämä ei juurikaan sido sitä. Sitten se on vielä tosi raskasta. Eli tämäkin oli tämä keittiön yläpohja hiukan mennyt notkolle. Varmaan osittain myös tämän sahanpurun painosta. Se menee niin tiukkaan ja tiiviisti, että kertyy paljon painoa kuutiollekin. Mutta suurin osa siitä on jo tullut täältä hävitettyä jätesäkkien kautta ihan kuutiokaupalla, mutta tässä on vielä kyllä useampi tai muutama kuutio ainakin niin tyhjennettävää ja öljystä hommaa, että saa olla maskit ja huonot vaatteet päällä, kun tätä tyhjää, mutta siirretään nämäkin täältä veksi. Tässä on nyt tämmöistä parempaa kutteria lämmöneristykseen. Eli tää on tää, minkä on nyt sitten, tai millä on korvannut ton sahanpurun. Eli jos jotakin vanhan rakennuksen lisäeristystä tekee kutterilla, niin kannattaa nimenomaan olla tämmöistä karkeutta. Ja sitähän myydään sitten ihan semmoisena seulottuna havupuulastuna, niin se on hyvä. Sitten havupuu on antibakteerinen. En nyt välttämättä pistäisi mitään ainakaan koivun kutterin lastua eristeeksi, vaikka se kuivana varmasti toimiikin, mutta jos sitä kosteutta tiivistyy tai jotain kattovuotoa on, niin se voi sitten siellä alkaa lahoamaan ja tulee sitten mikrobeja sinne ihan suotta. Mutta tämä on hyvää tämmöistä antibakteerista materiaalia ja sitten vielä sitoo hyvin ilmaa sisäänsä. Ja tämän päälle on ajatuksena, täällä on nämä yläpohjapalkistot, niin tehdään myös sitten ristikoolaus ja vähän ekovillaa lisää tämän päälle, niin saadaan sitten se semmoinen joku 350-400 milliä eristevahvuudeksi koko yläpohjan osuudelta. Tässä on nyt vähän ahtaat kuvausolosuhteet, mutta toivottavasti näkyy. Eli tuossa on nyt tuommoinen ullakko tuulikomero, minkä värkkäsin ullakon luukkua varten, että se lämmöneristys on paremmin tai ilmanpitävyys on paremmin toteutettavissa, niin sen osalta rakensin jo tuon koolauksen ja lämmöneristysvahvuus on paksunnettu sen osalta, mutta tämä sitten muuten tulee olemaan semmoinen eristämätön koppi, että tarvii vaan tehdä se vielä semmoiseksi umpinaiseksi ja paperoida, niin pitää sitten ilman sisällä, jos jotain lämpövuotoa on. Niin. Ja pölyt totta kai myös, se on hyvä tommonen pieni varastokoppi kumminkin jollekin pienen tavaran säilyttämiselle ja sitten siellä noin rummukki, mutta tästä nähdään tämän tilan tämä korkeus, eli jos nyt miettii sitten vielä, että tähän tulisi eristys, tuossa on lattiataso, niin meikäläinenkään ei mikään maailman pisin ihminen ole, mutta kyllä täällä niin aika ahtaa tuolta, että olisi, jos tähän vielä tekisi uuden eristetyn yläpohjan, niin tämä jää ihan semmoista, että tulee jonkinnäköinen panelointi vaan tuohon vesikaton tai kattotuolien jälkeen ja sitten voi täällä vaikka rumpuja soitella ja näin. Siellä on välillä kyselty, että koska tulee rumpusoolo, mutta ei meikäläisellä on niin kauhean esiintymiskauhua, että ei varmaan tule kyllä videolla ikinä semmoista ja se on jo paljon, että ylipäänsä niin esiinny muuten videolla, että en oikeastaan viihdy yleisön tai kameran edessä hirveän hyvin, mutta tällä lailla vielä menee, on ihan siedettävää. Mutta katsotaan, jos saadaan tilaajamäärä joskus johonkin mukavaa lukemaan, olisiko 10 000 tilaajaa kanavalla, niin sitten lupaan, että voidaan tehdä pieni rumpusoolokin. Tosi kovin kaunista kuunneltavaa se tuskin tulee olemaan, koska meikäläinen on melko kehno rumpali, mutta pistetään nyt sitten lupaus, että jos saadaan 10 000 tilaajaa kasaan, niin soitellaan vähän rumpuja. No niin, tässä olisi nyt sitten nämä ihan lopulliset kuvat tuosta porstua-laajennuksesta, että tämän näköistä se sitten olisi, tai mitä olisi luvassa. Ei tämä nyt varmaan ihan hirveästi ole muuttunut siitä edellisestä, minkä näytin siinä joskus aiemmin jollain muulla videolla, mutta pieniä päivityksiä vielä, että en muista oliko siinä nyt tämä alkuperäinen pari ovi tässä, mutta se kumminkin tulee nyt sitten, pidin siitä kiinni, että ne vanhat ovet täytyy saada säilytettyä, että ne on osa sitä talon henkeä ja
se muuttuisi aivan tyystiin sitten, jos siinä olisi joku sellainen nykyaikainen lämmöeristetty ovi. Ja ei siinä säästöjä mun mielestäni hirveästi tulisi vaikka siinä sellainen pieni koppi, joka on hyvin lämmöeristetty, kun se on semmoinen pieni eteistila ja tuohon periaatteessa voisi noihin oviinkin tehdä pienen huokolevytyksen ja joku kalaruotoverhoilu vaikka sisäpuolelle, niin sillä saa sitten vähän sitä lisää lämmöneristystä sillä, mutta se on eri asia jossain isommissa kohteissa mielestäni, niin sillä on enemmän merkitystä sitten. Mutta tämän näköinen nyt sitten kutakuinkin se olisi tämä lisäsiipi tai porstua nyt ulkoapäin. Ja täällä on sitten vielä tämä pohjakuva. Ei tämä varmaan hirveästi poikkea siitä edellisestä, mitä katteltiin. Ja sitten on täällä tämä leikkaus, niin tuolla nähdään nyt sitten tuo yläpohja lämmöeristys, mikä sinne sitten tehdään vielä lisättynä. Hirrethän ei nyt ihan ylös asti mene niin kuin tässä, mutta eihän ne nyt ihan muutenkaan ihan pilkulleen aina samanlaisia ole mitä totuus, mutta kutakuinkin tämän näköinen se sitten on. Ja tuossa siis tämä uusosahan on nyt käytännössä tuolla Finfoamilla ja FFPIR-levyllä eristettynä, kun nykyajan vaatimukset se vaatii, että täytyy täyttää ne tietyt energiavaatimukset, mutta on ajatellut nyt vielä kysyä tuota rakennusvalvonnasta, että jos se voitaisiin tällä samalla vahvuudella toteuttaa ekovillalla, koska vaikka sen tekisi nyt sitten, tämä on mielestäni 200 milliä tämä eristevahvuus, niin ekovillakin 200 milliä on jo aika kova ja se on heittämällä parempi mitä tämä vanha osa. Ja siitä nyt kumminkaan ikinä en tule tekemään mitään passiivirakennusta, vaikka tulisi semmoiset kunnon EUn vaatimukset ja laitetta pitää tehdä kaikista passiivirakennukset, niin en tule kyllä semmoista tekemään. Mieluummin sitten vaikka hävitän koko rakennuksen siinä kohtaa, koska se muuttuu se hirsirakennuksen rakennustekniikka siinä ihan tyysti, jos sitä lähdetään tekemään hirveällä eristevahvuudella jotain passiivirakennusta. Se on aivan järjetöntä touhua, joka ehkä paperilla toimii, mutta käytännössä on sitten aivan eri asia. Niin sitä mietin, että tämä voi ihan hyvin olla tämä uudisosa mielestäni sitä ekovillaa ja sitten nämä eristevahvuudet. Että jos siinä nyt sitten on matala energia tai passiivikoppi kyljessä ja vieressä on tämmöinen ei niin hyvin eristävä rakennus, niin ei siinäkään sinänsä mitään tolkkua. Että on siinä se kylppäri tietenkin, että pysyy lämpimänä ja näin, mutta väittäisin, että se 200 milliä ulkoseinässä ekovillaa plus tuulensuoja, niin se on jo aika kova sillä lailla, vaikkei täyttäisikään nyt ihan viimeisimpiä pykäliä. No niin, siltä näyttää nuot remppasuunnitelmat tällä hetkellä. Eiköhän ne siitä sitten lähde pikkuhiljaa etenemään, kun vuosi kulkee eteenpäin. Ja tässä on myös huonekalusuunnitelmia, että tähän olohuoneen tiloihin on tullut etittyä kirjahyllyä, ja sitten lähti niin nämä pinnat tänne tuli kutakuinkin valmiiksi. Mutta ei nyt oikein tahdo löytyä omat kriteerit täyttävää kirjahyllyä, mikä olisi just oikein kokoinen ensinnäkin tähän, että katosta tai tuonne kattoon asti, ja sitten tämä leveys sillä lailla, että päättyisi tuohon sohvan divaaniin, niin se saisi olla ihan koko tuon alueen kokoinen sitten, ja sitten semmoinen tumman ruskea, että teen nyt varmaan sitten itse sen hyllyn sillä lailla valmis mäntyliimalevystä. Että täytyy vielä hiukan suunnitella, mulla on vähän alustavia luonnoksia, mutta katsoa vielä se sillä lailla niin kuin pakettiin se suunnitelma, niin sitten voi käydä hakemassa liimalevyt ja alkaa pilkkomaan ja nikkaroimaan. Ei mitään semmoista nyt hienopuusepän työtä sen kummemmin tuu siinä varmastikaan tehtyä, mutta semmoinen, että saisi jämäkän tukevan kirjahyllyn ja katon rajaan asti ylettyvän, että saisi sitten kaiken mahdollisen, tai kaiken, mutta mahdollisimman paljon kirjaa ja keräilytavaraa sisällytettyä sinne, kun ajatuksena tehdään myös sellaiset vitriiniosiot, että saisi noita harrastekeräilyjuttuja kanssa sitten, kun on se Rivendell, mikä pitäisi saada ehdottomasti niin kuin Framille, ja just sain tuossa paremmalta puoliskolta jouluna tämmöisen mahtavan piraattilaivan. Nämä on hienoja harrastuksia, ihan sama jos joku ajattelee, että ne on lapsellista touhua, niin se ei ole meikäläiseltä pois, eikä kiinnosta vähemmän vertaa muiden mielipiteet siitä. Tykkään ihan monista asioista, puutyöt ja metallityöt ja piirtäminen ja leekot ja
retkeily ihan, ja ajoneuvotkin jonkun verran kiinnostaa ihan kaikki, mutta muut saa pitää omat mielipiteensä niistä mielestäni ihan itsellään sitten. Muutenkin voitaisiin ottaa tälle vuodelle 2025 semmoinen tavoite, että pyritään välttämään semmoista yleistä negatiivista asennetta, kun mitä tuolla nyt seurailee somekanavia, niin paljon on ihmisiä, jotka vaan siis niin kuin ihan ilkeyttään sanoo ihmiselle asioita, vaikka ei olisi minkäännäköistä asiaa tai syytä, niin olisi kiva, jos nekin ihmiset muuttaisivat asenteitansa, että keksisivät vähän jotain rakentavaa palautetta ennemmin kuin semmoista suoraa vinoilua sitten ja haukkumista, että ei se ole hyödynnä ketään osapuolta semmoinen touhu. Mutta jep, tämmöistä suunnitelmaa nyt sitten tälle 2025 vuodelle. Katsotaan, mitä vuosi tuo tullessaan. Toivottavasti paljon menestystä täällä projektien parissa. Mutta näin. Kiitos taas oikein paljon, kun viihdyit videon parissa ja nähdään seuraavalla kerralla.